No niin, karvasatula löytyi. Kyllä. Ollaan lähdössä pienelle retkelle tuossa metsään. Joo. Viedään molemmat hevoset pienelle kävelylle ja tuikulla tietysti ratsastetaan. Tätä on satula sinne ja käydään hakemassa nuo hevoset. Oot muuta, pidänkö me kypärä ja suitset tuolta? Tuo huomenna on itsenäisyyspäivä ja ihmeen kylmä tuli tässä. Nyt on 15 astetta pakkasta. Kello on jotain 12 nyt. Puutöitä olisi vähän tehtävänä, kun vähän sää lämpenisi. No joo, mennään hakemaan hevoset. Mennään hakemaan. Ihmeen kylmä sää tuli nyt. Joo, nyt on kyllä paljon 15 astetta pakkasta. 15 pakkasta. Joo, se on paljon. Mutta se on ihan hyvä hevosille tehdä vähän liikkua. Katsotaan, tuleeko ne ihan mielellään vai? Pakkasella se on niin. Avataan portti tästä näin, niin pääset menemään. Ja Armas tuli siihen lähelle. No heti Armas tulisi, mutta... Käytkö viemässä tuikun ensin, niin minä joo. Otan Armaksen siitä ota kohta. Ota sieltä Armas, kato mulla ei mene kovin kauan tässä. Joo, Armas tulee minun kanssa. Odota Armas, ei vielä. Odota Armas, sulla pitää laittaa naru päähän ensin. Odotan vähän. No niin, mennään odottamaan tähän. Odota tuikko. Satula tuikulle. Missä se on tosiaan toi karvasatula. Missä se on toi satula vyö? No sieltähän te tulettekin. Joo. Sait kypärät ja kaikki paikalle. Joo, kypärät. No niin. Hyvä. Mulla on kuolaimet ovat ilman. Armas löysi maasta heinää tässä. Joo. Eli lähdetään metsään päin joo. Sitten. Me tullaan perässä. No niin, Armas, mennään. Mennään perässä. Siitä ne menee jo. Tää mäki tästä aina ylös. Ja... Tää on tää meidän Kirsi tavallinen retki. Mikäs pituinen retki tehdään nyt? No tää on vähän... Semmoinen 3,5 kilometrin retki taitaa olla. Tuleeko tästä se? Vai 3 kilometriä? Mitä tuolla näkyy tässä? Talo ja piha. Aurinko paistaa pikkusen tuolta. Juu, tää on tosi hieno ja kylmä sää. Et ei on. Tuule niin paljon kuin eilen. No nyt ei tuule, mutta on vaan pakkasta sitten vastaavasti. Sen 15. Joo. Nythän niin on jonkun hei, Armas pysähty syömään puolukoita. No niin, mennä sitten. Osuuko oksat naamalle? Ei vaan, että hienoa. Hyvä. Tää on niin mukavaa. Tää on siltä mukavaa, kun tää on karvasatula alla. Lämmin hukkuu. Kyllä minä pysyn paremmin lämpimänä, kun mä saan tässä liikkua ja kiskoa tätä Armasta perässä. Armas jää syömään aina. Kyllä se tulee itse asiassa aika hyvin nyt. Kyllä se tulee. Kato, kun me ainakin mitä mä vien Armaksen nyt kanssa, niin me liikutaan kyllä. Että... Nyt se löyti taas jotakin varpuja tuolta. Täällä on nyt aika paljon avaramman näköistä, kun ei ole noita puissa enää lehtiä. Juu. Mitä sä löysit? Kanervaa. Kirsi, Armakselle maistuu nämä kanervat nyt hyvin. Joo, kanervat on vatsalle hyvin. Joo, se auttaa. Mennään taas, tutsa. No ei, mennäs. Aha. Kova vauhti. Hei, tää onkin hyvä, se vetää minua. Joo, mutta jos se lähtee hirveästi vetämään, se pääsee sun käsistäni onneksi. Taidankin mennä tän ylämään ihan vetovoimalla. Hyvä tässä. Oh, kohta on narut solmussa minä. Prrrr. Odota Armas. Kumpi teistä vie, sinä vai Armas? Ei tarvita ihan purolle asti mennä. Ei me purolle asti mennä, mutta tuosta on niin aika lähellä. Aha, siinä oli hyppypaikka. Kivasti tulee aurinko tuolta puiden takaa nyt. Se oli kyllä mielenkiintoinen se artikkeli, mitä mä luin aamulla, minkä sä annoit siitä hevosten sosiaalisuudesta. Joo, se on. Kaipaavat seuraa jopa niin kuin karsinassakin, että olisi joo. Hyvä päästä vähän rapsuttelemaan toisiaan. Niitä ainakin haistelemaan tietysti. No meillähän on väliseinä siinä. On korkea sen takia, että ei toinen me tuikkokin voi sitten olla, jos on liian matala, niin mennä toisen puolelle ja Armas on liian pienestä. Silloin sille Armaksen karsina olisi liian pieni tuolle tuikulle. Synkemmän metsän puolella. Miten me päästään tästä? Niin se oli aika mielenkiintoinen se artikkeli, kun siinä sanottiin, että hevoset on niin kamalan sosiaalisia. Joo, ne tarvitsee sen lauman ja kaverin.
lauma on tärkeä. Paitsi nyt me taas pysähdyttiin. Armas, tule. Minkä sä löysit? Tule. Antti, juokse. Se aina... Hei! Armas vetää nyt niin hyvin, että se on niinku moottori, se on kauramoottori. No nyt se rauhoittui. Joo. Ja kun tätä kameraa yrittää hallita ja Armasta samaan aikaan, niin se on vähän... Hirsiä nauhoittaa. Armas vetää mua kuin litran mittaan. Yleensä sitä pitää hidastaa. Nyt se hyppii ja Kirsi. Ani, prrrr, odota. Siinä voit vähän syödä, odotetaan. Kirsi rupesi naurattaa ihan kamalasti. Joo, kun on niin koomista, kun se tota... Joo. Armas viesä vet perässä. Mutta ei mulla enää tota kylmä. Eikö kylmä? Mutta käsistä vähän. Joo. Mentekö te nyt sitten sinne päin? Me tullaan kohta perässä Armaksen kanssa. No niin, mennä vaan. Minne päin mennään? Tänne. Tule Armas, mennään tota. Mennään tonne, missä on tuikku. No niin. Odotan vähän. Hyvä. No nyt mennään tätä metsätietä tässä. Tää on kyllä aika umpeen kasvanut. Tuo tuikku jo menee jo tuolla. Mm. Tullaanko me sinne? Joo. Armasta ei pitänyt kovin kovasti käskeä, sehän tuli heti perässä. Onks tää semmonen reitti, mistä menitte eilen, Kirsi? Joo, on. Mihinkäs tää nyt menee? Mä oon mennyt tästä jo muutamana päivänä, mä tiedän tän. Meneekö järven rannalle? Aika haasteellinen reitti. Järven rannalle, joo. Se on nyt hyvä, kun tää on jäätynyt tää pohja, niin joo. Ei oo enää upottavaa missään kohdassa. Tässä on näköjään, kato, nukuttu. Tässä on ollut selvästi varmaan peuroita, joita lepäämässä, kun siitä on lumetkin lähtenyt. Ja Armaskin haistaa jotakin. Täällä menee kivoja tämmösiä polkuja. Mennään tuolta noin. Tässä oli kesällä ihan suota. Joo. Ei olisi voinut päästä, mutta nythän tää on ihan tämmönen kuiva ja jäätynyt. Keppejä on vaan aika paljon. Nyt rupes tuikullekin maistumaan toi. Noniin, hapa. Hei, tuikku. Anna sen syödä vähän. Niin. Eikä nyt jää. Tämä on vähän hankala yrittää kuvata samalla, kun pitää tätä Armasta, kun se vähän ryntäilee. Joo. Nyt tässä on niin, vähän... Kirsi, siinä artikkelissa, mitäs muuta siinä oli? No siitä laumasta just. Ja sit just, että kun hevoset, ne on niinku tämmösiä, ne tykkää mupeltaa, siis pureskella, niin se McLean pitää niinku ylivuotista, vähäkalorista heinää niillä syötössä. Juuri sen takia, että ne pääsee syömään ikään kuin koko ajan. Sen takia, oho, nyt tullaan tähän tielle. Mutta etteivät lihois sitten. Niin. Koska tuota, suomalainen heinä on niin rehevää yleensä. Osassa voi olla korkeat sokerit, toista taas niin kun haluaa tää lehtevyyttä ja paljon valkuaista. Hei, tuolla on tuo järvi, mennään sinne. Katos, kun Armas rupeaa kisailemaan. Joo, katos, nyt se yrittää hypätä ton tuikun eteen. Älä pääse tuolta. Ei, Armaksella on tylsää, kun se haluaa kisailla. On varovainen nyt sen kanssa, se voi olla vähän villi. Siinä on sen verran tota lunta, ettei ole kauhean hyvä luistella, mutta tota, ehkä siinä retkiluistimilla voisi päästä. Huhhuhko, kylmä täällä. Täällä tuulee. Joo. Kato, on se tuolla tullut tommosia saarekkeita. Tuuli on tehnyt sen, joo. Että... Tässä on jo jäätä. Nyt ollaan tässä jäällä, joo. Armas meni jäälle. Se pitää ääntä jo, niin ei taita hirveän hyvälle mennä, koska sitten kun se on ihan uusi juttu hevosille, se voi vähän säikäyttää. Ai niin, toi kyllä se vähän niinku... Kumisee. Räksii, niin. Vaikka se on kyllä tosi paksua on, jo. On, mutta niin kuin Armasille se on... Tässähän on ihan matalaa kyllä. Joo, Armas ei ole vielä tottunut, niin kato sitten, että ei se lähde ihan... Joo, ei mennä syvälle, kun tässä on ihan vaan polveen syvää tätä jäätä, niin tässä ei ole. Kyllä toi tuikku vähän saa aikaan tuommoista niinku ääntä siihen jäähän. Ei se nyt halkeille, mutta kuuluu vähän ääniä. Terve. Onko ollut kiva retki?
On, mutta nyt on siis ihan viimeinen semmoinen tuuli käy. Ei kovaa tuuli, mutta on kylmää. On tosi kylmä. Joo. Ja armas löysi tuolta kaislikoita. Vieläkö sä teet kunniakierroksen? Vielä kunniakierros. Lähetäänkö sitten kotiin keittää kuumaa kahvia? Lähetään kotiin keittää vähän kahvia. Kauhea. Kyllä se vähän pitää tuommoista ääntä. Joo. Joo. Hyvä. No, mennään kotiin sitten. Okei, sä rupesit taluttamaan. Joo, kun armaskin on vähän villi, niin sit se on vähän parempi, että kummatkin on alalla. Turvallisin mennä noin autotiet tällä tavalla. Vaan vaihdettiin. Noniin. Kirsi ottaa ton armaksen välillä. Niin. No niin, me tullaan Tuikun kanssa täältä. Noniin, mennäänkö me ohi? Mä mennään tästä ihan niin kuin. No, Tuikku, mitäs sulla menee? Onko ollut kiva päivä? Taskussa hamuilee jotain. Joo, ollut. Siellä on vaan kameran varapatteri, ei ole tuota syötävää. Tää oli samalla testi näistä mikrofoneista. Nyt on nää tämmöset langattomat mikrofonit kamerassa. Niin, ja miten pakkasilla toimivat. Niin. Nyt onkin testi. 15 pakkasta, niin toimiiko vielä. Ja me voidaan tässä kato puhella keskenään, niin joo. Sunkin ääni kuuluu. Yleensä sun ääni ei kuulu. No kun mä oon jo ohennut kovin kova ääni. Onko armaksella vähän virtaa? Tuolla ne tarhassa leikkivät tänään. Ne oli hauskat leikit. No joo. Armas hyppi aina Tuikun selän päälle heti, kun on mahdollista. Niin ikkunasta. No kiva, kun ne leikkii siinä ikkunan alla. Joo. Sitä on kiva katsoa. On ihana pikkuinen poika. Oletko? Nyt tulee aurinko naamalle. Nyt paistaa, lämmittää. Pitää vaan kuvitella niin. Ja takaisin sitten tarhaan tänne portista sisään. Ja turvausu sinne voi. Toi hyvän näköinen toi sininen joo. Peitto. No joo, semmonen retki tällä kertaa. Nyt päätämme lähetyksen täältä seuraavaan kertaan.